Päälle. Hei, kello on muutama sekuntia vaille 6. Leppoisana kesätiistaina 19. heinäkuuta. Ja tervetuloa kaikille tähän liiketoimintaesittelyyn, jota me Samu Alhon kanssa hostataan. Morjesta kaikille. Morjesta, morjesta. Me tuossa vähän ehdittiin jo turinoimaankin, että Pirkanmaalla on hyvä pöhinä ja liiketoiminta kasvaa ja kaikki kivasti. Kyllä, kyllä. Suomessa on hyvä pöhinä. On, joo. Ja tosiaan ensi kuun lopulla, elokuun lopulla on meidän seuraava iso event-koulutus Tampereella. Tampere-talossa itse asiassa, legendaarinen paikka. Ja te olette siellä aitiopaikalla. Tullaan kyllä varmaan näkemään, kuule, teikäläinenkin siellä isolla lavalla. No, mä en paljasta kaikkea. Tässä voi tulla jotain, mitä sä et edes tiedä. Niin. Katsotaan. Ei mulla vielä tarvitse kertoa. Kyllä. Mut hei, tervetuloa kaikille tähän meidän online-webinaariin. Eli tämä kesän ajan, niin me pidetään joka tiistai lyhyt katsaus Zinzinoon. Ja Samu kertoo tuotteista. Mä kerron sen jälkeen sit lyhyesti tästä, miten liiketoimintamahdollisuudesta, palkkiojärjestelmästä, että miten tässä pääsee liikkeelle ja miten tässä sitten tienataan. Ja supermielenkiintoinen juttu. Meillä on tullut paljon uusia tuotteita, tai paljon, mutta vähän uusia tuotteita, mutta sitäkin mielenkiintoisempi ihan lähimenneisyydessä. Ja sitten nyt tänä syksynä tulee kokonainen uusi tuotesarja itse asiassa ihoon liittyen, mutta ei mennä niihin vielä, vaan päästetään Samu lauteille. Tämä tulee tallenteena myös ja tulee tuonne Zinzino Suomi YouTube-kanavalle myöhemmin, ehkä päivän parin päästä. Ja sitten löytyy tästä Zinzino Suomi liiketoiminta sitten Facebook-ryhmästä myös. Ja chatti on auki, sinne voi pistää kysymyksiä ja sinne sitten kommentoidaan. Mä voin kommentoida tässä Samu-osion aikana ja Samu ehkä kommentoida sitten mun osion aikana. Ja kaikille vieraille erityisesti tervetuloa. Jos siellä joku vielä kysymys johonkin kysymykseen vastaamatta, niin kysy siltä, joka tänne kutsui. Kaikki saa varmaan vastauksen, mutta super mielenkiintoisia aikoja eletään ja lähdetään liikkeelle. Ei muuta Samu kuin stage is yours. Anna palaa, Frank. Selvä juttu. Morjesta vaan kaikille ja tosiaankin mulla on tänään kunnia päästä puhumaan tuotteista ja ravitsemuksesta, ja miksi ravitsemus merkitsee mulle itselle tosi paljon on se, että mulla on pitkä urheilutausta. Mä oon urheillut monessa lajissa, mutta ehkä vahvimmin mä oon urheillut moottoriurheilussa, enduroissa ja sitten viimeisimpänä päätynyt kehorakennuksen pariin. Aina on ollut semmoinen vietti, että kun liikutaan, niin liikutaan tosissaan. Ja nyt sitten ehkä tullut siihenkin semmoinen sopiva järki tässä iän myötä, että liikkuu vaan liikunnan ilosta ja pitääkseen itse kunnossa. Mutta ravintoasiat on tullut mulle myös sitä kautta hyvin läheisesti. Ja ravinnon merkitys siinä liikunnan ohessa on todella tärkeä. Mutta se on myös tärkeää sitten siinä perusarjessa ja arjessa jaksamisessa. Ja nämä on semmoisia asioita, mihin ihmiset kiinnittää huomioon, eli kun mun koulutukseni on koulutettu hieroja, personal trainer, niin koko ajan enemmän ja enemmän mun urani aikana mä oon huomannut, että ihmiset tietää näistä asioista niin kuin valtavasti. Valtavasti sitä opiskellaan, valtavasti siitä kysytään ja valtavasti ihmiset panostaa näihin asioihin. Mutta se itsestä huolehtiminen on semmoinen elämäntapa jo monille. Ja sen takia tämä on tärkeää työtä, mitä me tehdään. Ja se, miksi mä teen tätä, on se, että nyt me ollaan niin kuin Zinzinon tuotekonseptin myötä menty next level mun mielestä siinä ravitsemuksessa. Ja sen takia tätä on ilo teille esitellä. Ja se toisten terveenä pysyminen on tärkeä asia. Ja ihmiset, kun tietää koko ajan ravitsemuksesta paljon, niin samaan aikaan, mitä mä huomaan arjessani, ja varmasti sinäkin siellä huomaat, on se, että erilaisia haasteita lisää. Ja mulle ainakin tulee semmoinen kysymys, että mistä tämä voisi johtua, kun tietoa on.
Ja se ruoka olkoon lääkkeesi on se kivijalka-ajatus, mistä mä puhun aina mun valmennettaville, mun ystäville, mun perheelle. Eli otetaan sitä ruokailua huomioon. Siitä puhutaan liian vähän. Ja jos me katsotaan maailman historiaa taaksepäin, niin se meidän ruoka piti todella sisällään kaiken, mitä me tarvittiin. Sieltä tuli kaikki vitamiinit, sieltä tuli kivennäisaineet, fyto- ja mikroravinteet, beta-glukaanit, kuituja, terveelliset rasvat sekä omega-6 ja omega-3 suhde oli balanssissa. Ja jos me katsotaan nykyistä ruokaa, se on ihmisten tuottamaa ruokaa. Mä tykkään semmoisesta sanonnasta, minkä Aki Hintsa, formulalääkäri, sanoi voittamisen anatomiakirjassa, tai en mä sitä tykkää, mutta mä usein käytän sitä. Se sanoi, että me nykyään täällä Pohjoismaissa ollaan laihalassa. Eli käytännössä se meidän ruoka, mitä me saadaan, niin on mennyt siihen tilaan, että me ei saada siitä niitä välttämättömpiä vitamiineja ja ravinteita, mitä me ennen saamme. Ja mihin se on sitten johtanut? Se on johtanut siihen, että esimerkiksi omega-6 ja omega-3 rasvahappojen välinen suhde on nykyään pielessä. Ja jos me mennään historiassa taaksepäin, niin vielä 1850-luvulla meidän DNAssa niitä oli saman verran. Yhden suhde yhteen. Nykyään tiede suosittelee, että meillä aikuisilla se olisi alle kolmen suhde yhteen. Ja 60-luvulla tuli käännekohta, jolloin se vielä oli neljän suhde yhteen. Niin nykyään prosessoinnin myötä me saadaan sitä kutosta haluamattamme, tai haluttiin tai ei, niin sieltä ruokavaliosta 15 kertaa liikaa täällä EU-alueella. Ja sitten kun me mennään maailmalle, niin siellä se on 25-kertainen. Ja se, mistä mä oon huolissani, on se, että meidän lapset on lähempänä 25 suhdetta yhteen kuin sitten sitä kolmen suhde yhteen. Ja jos me mennään ihan pieniin lapsiin, niin nykyinen suositus niille on, että ne olisi alle kuuden suhde yhden. Eli lapsilla se on vähän erilainen tuo omega-6, omega-3 suhde kuin meillä aikuisilla. No, omega-3 rasvahapot ja ylipäätään se ravitsemus, ne vaikuttaa meillä koko kehoon. Ne on meidän fysiologian perusta, jos puhutaan omega-6, omega-3 suhteesta. Se on hyvä muistaa, se vaikuttaa sinne soluun ja sitä kautta kaiken imeytymiseen. No, mitä haasteita sitten nykyään? Heikentynyt aivotoimintaa, hiustenlaatua, sydämen toimintaa on heikentynyt. Ihohaasteita on tosi paljon. Elinten toimintaan on tullut paljon haastetta. Nivel- ja lihaskivut on tosi, tosi yleisiä. Se on semmoinen, että mä törmään nivel- ja lihaskipuihin jo tosi nuorilla urheilijoilla, ja niillä niitä ei pitäisi vielä olla. Se on tosi huolestuttavaa nähdä, että sitä on koko ajan. Ja jos me mennään vähän niin kuin Olipa kerran elämä, kaikki on nähnyt Olipa kerran elämä TV-sarjan, ainakin Manu on joskus katsellut, mä uskoisin näin, niin siellä se huonovointinen solu näytti punaiselta. Eli meilläkin se on kuvattu punaiseksi. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että sitä omega-6 tulee niin paljon enempi, että se meidän solukalvo on jäykistä. Ravintoaineet, mitä me saadaan, ei pääse soluun sisään, ja taas sen kuona-aineet ei pääse solusta niin hyvin pois, kun ne voisi päästä. Ja nykyään tiede sanoo sillä tavalla, että kun me päästään alle sen kolmen suhde yhden, niin se toiminta normalisoituu. Ravintoaineet pääsee soluun ja kuona-aineet pois, jolloin tämä vaikuttaa esimerkiksi urheilijalla sen palautumiskykyyn siitä urheilusuorituksesta. Ja se kysymys onkin, oletko sinä vaarallinen? Jos sulta kysyttäisiin, että mikä se voisi olla se sun tilanne, mä olin panostanut asioita. Mä olin poikkeuksellinen ihminen. Mä söin lähes kilon kalaa viikossa. Mä söin perinteisiä omega-3, mutta mä olin 5,5 suhde yhteen. Mä olin aika varma, että mä olisin lähelle kolmen suhde yhteen. Mutta mikä on se sun tilanne? Mitä veikkaat, ootko lähempänä kolmen suhde yhtä, vaiko sitten siellä todennäköisessä 15 suhde yhdessä? Haluaisitko tietää, mikä se on se sun tulos?
se on tänään mahdollista ottamalla yhteyttä siihen ihmiseen, joka sut linjoille kutsuu. Eli katsoa, mikä se sun tilanteessa on niiden rasvahappojen osalta. Mutta mä haluan korostaa sitä, että meillä testattavuus on lisääntynyt. Eli meillä on nyt mahdollisuus myös katsoa ne D-vitamiinitasot ja sitten myös käydä läpi se pitkään sokerin taso sieltä verestä. Mutta mennään siihen pitkään sokeriin tuossa pikkusen myöhemmin. Mutta nyt me pystytään kattoon se kroppa läpi, että mitä sinne oikeasti kuuluu solutasolle käymään se läpi ja hakeen niin kun sitä omaa elämäntaparemonttia sitä kautta paremmalle mallille. Testilaboratoriona meillä toimii Vitaksen laboratorio. Se sijaitsee Oslossa ja se on korkea laatukriteerinen labra. Tuosta me nähdään muutamia sen asiakkaita. Asiakkaita on Jenkeissä, Isossa-Britanniassa, sitten täällä Euroopassa. Eli hyvin, hyvin arvostettu laboratorio ympäri maailman, mihin se sun veri sitten päätyy. Ja meillä on todella, todella laaja toi datapankki, eli yli 800 000 testiä, analysoitua testiä on tehty. Ja huolestuttavaa on siinä, että jos me katsotaan globaalisti sitä tilannetta, niin ainoastaan 3% on nykyisellä ruokavaliolla. Ja mun mielestä se on ainakin järkyttävää. Me selvitetään se lähtökohtainen tilanne, mikä se sitten jokaisella ihmisellä on. Eli mun mielestä silloin, kun puhutaan personoidusta ravitsemuksesta, niin tämä on todella, todella tärkeää. Että katsotaan, mikä se lähtötilanne on, lähdetään seuraamaan sitä kehitystä, jolloin me saadaan tehtyä sitten ravinnosta sitä ihmistä palvelevaa. Eli tämä on todella, todella hieno asia, mikä meillä on käsissä. Me pystytään selvittämään, mistä lähdetään. Ja sitten me seurataan myös se kehitys, että se on oikein tai menee niin kuin oikein eteenpäin, että me päästään hyvin tuloksiin. Punasolu uusiutuu sen 120 päivää, eli siinä ajassa se kutosen ja kolmosen suhde melkein kaikilla tulee lähelle sitä kolmen suhdetta. Ja mikä tämä meidän tuote on? Tämä on oliiviöljyn ja vahvan villikalaöljyn yhdistelmä balanso. Eli siellä on 40% luomuoliiviöljyä ja sitten siellä on 60% puhdistettua kalaöljyä. Se oliiviöljyn 9-rasvahappo pitää huolen siitä, että se kalaöljy siellä pullossa pysyy hyvänä eikä pääse härskiintymään. Ja kun puhuttiin tuosta härskiintymisestä, niin tässä on nyt tutkimusta siitä. Eli tässä on nyt esimerkiksi tutkittu se asia, minkä takia ne mun edellinen omega-3-valmiste ei toimi. Ja tästä puhutaan aika paljon yleisesti, että valtaosa tuolla markkinoilla on vähän semmoista kyseenalaista ja se pitää ihan paikkaansa. Eli tässä on mun mielestä hyvin käyty läpi noita erilaisia valmisteita ja jotkut käyttää semmoistakin kuin grilliöljy. Joku on joskus kysynyt multa, että voiko semmoista juoda, mutta kyllä se on yksi omega-3-tuote. Se on 5 tuntia ja se on elimistössä härkä. Omega-3-tiiviste. Tämmöisiä mä käytin itse ennen, laadukkaita sellaisia, ja se on 9 tuntia, ja se on härski. Sitten tämmöinen perinteinen kalaöljy, se on 15 tuntia, ja se on härski. Ja mitä se tarkoittaa, niin meidän elimistö on niin fiksu, että jos sinne päätyy jotain pilalle mennyttä, niin se ei imeytä sitä, jolloin se tulee läpi. Se on se haaste näissä perinteisissä tuotteissa. Mutta Balance Oil tämän oliivin polyfenolituen takia säilyy toimintakykyisenä 35 tuntia ja se pääsee siihen solukalvolle asti, jolloin se tekee sen tehtävän. Ja tämä on se meidän suosituin Balance Oil-maku. Tässä tulee näitä kaikkia muitakin tiimiä. Tässä on nyt sitten 30 kertaa vahvempi oliiviöljy, eli sen polyfenolipitoisuus on 30 kertaa vahvempi kuin muissa markkinoilla olevissa tuotteissa. Tätä menee niille laatutietoisille ihmisille, ja tätä mä itse tykkään myös käyttää. Tämä on tosi, tosi hyvä tuote. Sitten on Essence. Tämä ei ole perinteinen kapseli. Tämä on soft geeli, eli siinä on semmoinen raaka kaakao
tyyny, minkä sisällä on sitten tiivistettynä toi balanssori. Eli perinteisen kapselin ongelmana on se, että sinne saadaan ainoastaan milli sitä balansoi, tai siis tota kalaöljyä sisälle. Ja nyt tähän on tota balansoi tiivistetty, jolloin siitä on saatu se hyöty, että sitä saadaan jokaisen painolle oikea annos se kapseli. Se on yksi kapseli 30 kiloa. Sitten on vielä Aquaxe, se on sitruuna vedeksi muuttuu se öljy. Hyvä niille, jotka ei öljyä tykkää vegaani, markkinoiden kiistaton johtaja veganoille. Ja uutuutena tuli Tutti Frutti. Tästä me ollaan nyt tehty someen hauskoja videoita, kun lapset ottaa. Eli usein näissä meidänkin tuotteissa tulee semmoinen pieni kalan maku. Ja tästä voin ainakin itse sanoa, että ei maistu yhtään kala, kun tästä huikan ottaa. Ja meidän täytyy muistaa, että meidän lapset tarvitsee kasvussa ja kehityksessä hyvin paljon omega-3 sisältäviä EPA ja DHA. Ne tukee niiden normaalia kehitystä, immuniteettia ja moneen olennaiseen asiaan hyvin tärkeitä. Ja nyt lapsille on tullut semmoinen maku, että valtaosa siitä ainakin pitää. Mutta mun on pakko sanoa, että meillä 2-vuotias Mimosa, niin sen lempimaku on edelleen perinteinen appelsiinisitriuna mintti. Eli jos on semmoinen, että nuo perinteiset, tai vaikkapa jos on käytössä tämä appelsiinisitriuna minttu, niin se ei tunnu menevän, niin kokeilee tätä, niin mä uskon, että helpottuu se balansoilin nauttiminen. Korkeimmat laatukriteerit. Meidän tuotteella käytännössä sieltä löytyy sertifikaatti, mitä nyt voi olettaa, että ravintolisällä on. Eli on otettu huomioon kaikki asiat. Meidän tuotteesta löytyy huippu-urheilijoille doping niin kuin vapaa-merkinnät, GMP-sertifikaatit sieltä löytyy, eli laatukriteerit on korkeat. Mä aina puhun siitä, että ja äsken puhuttiin lapsista, että lapset tarvitsee omega-3 jo sieltä ihan pienestä pitäen, mutta jos me mennään ihan todellisuuteen, niin se matka alkaa jo vatsasta. Eli nyt mä oon iloinen siitä, että meillä on myös näissä kalvoissa se matkan alku, jossa on hyvin tärkeää ottaa se huomioon. Eli meilläkin, kun Heli odotti Mimosaa, niin Helin annosta nostettiin painon kasvaessa, jotta Mimosa sai sitten käytettyä Heliltä omaan kehitykseensä tarvittavan määrän. Ja kun Mimosa oli 6 kuukautta, niin Mimosa alkoi ottamaan omaa pientä annostaan balansoi. Ja siitä se lähtee. Se auttaa meitä joka elämänvaiheessa aina sinne elämän loppuun asti. EFSA antaa meidän sanoa monta hyvin tärkeää asiaa. Mut koska mä haluan puhua lapsiperheelle, lapset on meidän tulevaisuus, niin puhutaan enempi lapsista. Eli DHA auttaa sitä sikiön ja rintaruokinnassa olevan imeväisen silmien normaali kehitystä. Se on hyvin tärkeä siinä alkuvaiheessa olla jo mukana. Ja sitten noi 3 vihreitä tuolta on usein semmoiset, että ne merkitsee meille vanhemmillekin jo aika paljon. Eli normaali aivojen toiminta, normaali sydämen toiminta, normaali immuunijärjestelmä. Ja 95% meidän tuotteiden käyttäjistä onkin sitten siellä lähellä sitä 3:1 sen 4 kuukauden jälkeen. Sen taisin jo mainitakin. Mutta silloin, kun me ollaan saatu se sinne soluun oikea rasvahappotasapaino, niin se on totta kai se kaiken pohja. Mutta on muita asioita, mitä on hyvä ottaa huomioon. Kuitusaanti, se on valtaosalla maailmassa nykyään vajaa. Ja meillä on 8 kuidun yhdistelmä Sinobiotic, joka tekee sinne suolen koko matkalle suolistolinja. Ja näin ollen se suolen toiminta palautuu normaaliksi. Eli monissa valmisteissa on kyllä kuituja, mutta niissä on liian vähän ja meidän ravintokin tarjoaa niitä todella vähän.
niin tällä me saadaan otettua kaikki ne kuidut, mitä ihminen tarvii siihen päivittäiseen arkeen ja saadaan palautettua suoliston toimesta. Helppo tapa helpottaa omaa arkea. Extend, tämä on meidän luille ja nivelille. Mä oon itse aikoinani moottoriurheilussa loukannut mun polven ja kärsinyt polvikivuista paljon. Ja oli aika, kun en pystynyt juokseen enkä muuta tuossa, mutta sen jälkeen, kun mä oon ottanut balansoilin ja extendin käyttöön, niin polven kivut on hävinnyt kokonaisuudessa ja mä oon sitä tosi iloinen, että mä oon saanut tämmöisen kokemuksen itselleni, eli on jeesannut sinne polvikipuihin tosi paljon. Ja se, mikä siinä on hienoa, niin se edistää meidän immuunijärjestelmän toimintaa, mitä on hyvä tukea. Meillä käytetään pääosin kolmea tuotetta. Tuotetta balansoilia säädetään omegatasokuntoon sillä sydämen ja aivojen normaalitoiminnan tukemiseksi. Sitten hoidetaan suolistokuntoon sinobiotikilla, edistetään kolesterolitasapainoa, pidetään sitä hyvänä. Ja sitten vaiheessa kolme tuetaan immuunijärjestelmää sillä extendillä. Tämä on se kaiken pohja, mitä meillä suurin osa käy. Ja siihen voi ottaa sitten lisänä esimerkiksi Vivaa, mikäli sulla on semmoinen tilanne, että uni on katkonaista, stressiä paljon, niin Viva on luonnonmukainen apu sitten stressiin ja unettomuuteen. Eli se on puhdistettua sahramia ja afron uutetta ja jeesaa tosi paljon siihen. Esimerkiksi mä oon kova jännittää, mä käytän Vivaa siihen, kun mä tulen puhumaan ihmisille. Se jeesaa mua siihen paljon, että mä pääsen vähän rauhallisempaan tilaan. Ja nyt mennään tähän uutuuteen, mikä julkaistiin hetki sitten. Eli veren pitkään sokeriin. Tämä on tosi hieno asia. Ja meidän kannattaa muistaa se, että kaikki tämä edellä oleva, mistä nyt on puhuttu, on semmoinen, mikä jo edistää tosi paljon sitä omaa verensokeria ja miten se verensokeri meillä tuolla elimistössä heittelee. Niin se on jo tosi tärkeää, että sulla on käytössä öljy, kuitu ja extendi, niin silloin sä oot tehnyt tosi paljon. Mut tämmöisiä taustatietoja, eli 422 miljoonaa ihmistä sairastaa kakkostyypin diabeettista. Ja sen on ennustettu kasvava vuoteen 2045 mennessä 580 miljoonaa aikuisväestön ihmistä on sairastunut tuohon esidiabeettiksi. Se on hurja määrä. Ja Yhdysvalloissa 38% on esidiabeettis. Eli se kakkostyypin diabeettis on luokiteltu pandemiaksi. Tämä oli mulle ihan uusi tieto, mutta tämä on todellakin sellainen asia, mihin on syytä puuttua. Ja nyt kun me voidaan puuttua siihen ennen, niin nyt me voidaan tehdä asioita vielä, että sitä kakkostyypin diabeettista ei välttämättä sitten tule. No, meillä on paljon tuotteita ja tuossa käytiinkin jo testattavuus läpi, mutta se kaiken kivijalka on nämä kolme testiä. Eli lähdetään siitä, että katsotaan mikä palvelee sua parhaiten. Siitä lähdetään liikkeelle. Ja sitten meillä on hyviä omega-3 makuja balansoilista löytyy versio jokaiselle perheeseen. Sitten sieltä löytyy extendit, jotka on vegaanisia. Niistä löytyy 22 luonnollista vitamiinia, Viva unettomille. Sitten on Sinosain D-vitamiini, mikäli D-vitamiinia täytyy vielä tankata lisää. Sitten on Protecti, joka on hiivan beta-glukaania 1/3, 1/6. Ja mihin se auttaa, niin se auttaa sitten meidän valkosoluja toimimaan tehokkaammin siellä kehossa. Sinogene, tällä tamperelaisittain sanottuna, se on sitten kehon puhdistuskuuri. Mitä se tekee, niin se puhdistaa meidän kehosta asioita, mitkä ei sinne enää kuulu, eli tämmöisiä toimimattomia soluja. Ja Sinobiotic tulikin hyvin käytyä tuossa. Skin Serum on mun lempituote. Se, mikä siinä on hienoa, niin meiltä on meikkikaapista hävinnyt 5 tuotetta, kun se on tullut. Eli yksi purkki 5 tuotetta ja tosi hyvä palovammoihin. Itse olen tehnyt siitä empiirisen tutkimuksen.
Voidaan laittaa vaikka kuvat tähän tämän jälkeen, mikä oli mun tulokseni. Se kertoo enemmän. Liinseikki niille, jotka käyttää proteiinivalmisteita. Hyvä aminohappoprofiili, matala glykeeminen aste. Sieltä löytyy vitamiinit, eli tosi tosi hyvä palautusjuoma esimerkiksi. Sitten löytyy energiapatukat, jotka on vegaanisia, tosi hyviä välipaloja, vaikka pitkälle reissu. Ja se, että meidän tuotteet on laadukkaita, niin se tarkoittaa sitä myös, että meidän brand ambassadorit koko ajan lisääntyy. Eli meillä on isoja nimiä maailmalta. Riikka Lehtosen haluan nostaa tuolta ihan siitä syystä, että hänet tunnen itse hyvin. Hyvin ja Riikka rakastaa näitä tuotteita. Liinseikki on ihan hänen lempituotteensa, kun maailmalla kulkee, niin niitä pusseja menee paljon. Ja Balansoeli on tuonut hänelle peliuraan paljon lisää hyvää. Ja nythän Riikka sitten jo päättikin peliuransa arvokkaasti, mutta meidän tuotteiden syönti jatkuu läpi elämään. Näin hän sanoi. Kiitoksia mun puolestani. Ei mahtavaa. Kiitos paljon Samu. Aivan loistava kuunnella jäbää. Huomaa, että sulla on vahva asiantuntemus siellä taustalla. Ja pakko nostaa sen, kuka me ollaan tunnettu? Viitisen. Me ollaan 7 vuotta. 7 vuotta, okei. Okay. Mä muistan sut sellaisena jörrikkänä, jos nyt ihan suoraan sanon. Mielenkiintoinen tyyppi, mutta se on aika hiljainen ja näin. Mutta tiedätkö se, minkälainen ihminen susta on kuoriutunut tämän kaiken tekemiseen ja varmaan sun puolison ja tämän meidän kaiken koulutusjärjestelmän myötä, niin onhan se nyt ihan huikeeta. Oot varmaan joskus katsonut omia vanhoja valokuvia ja ehkä jos jotain videoita on, niin siinä on meidän aikamoinen kontrasti niin kuin siihen Samuun, mikä joskus 7 vuotta sitten ollut. Tämä on ihan vaan niin kuin mun omana niin kuin havaintona. Kyllä, ja pakko sanoa, että se palaute on tullut tuolta ystäväpiirissä myös, että sä olet muuttunut. Joo, kyllä, ja voin ainakin omasta puolesta sanoa, että pelkästään niin kuin positiivisen suuntaan. Että sulla on tärkeä lenkki koko tästä Cincino Suomen liiketoiminnassa, ja ilo tuntea sut. Kiitos paljon tuosta tuoteesittelystä. Se ei varmaan jätä kellekään ainakaan hirveästi niin kuin kysyttävää. Ja tietysti jos kysyä voi aina kaikkea, ja voidaan mennä tosi syvällekin noihin tuotteisiin, ja jos sellainen fiilis on, niin kysy ehdottomasti. Mun pointti tai aihe on nyt mennä siihen varsinaiseen liiketoimintaan, eli vähän Cincino yhtiönä ja sitten, että miten me tätä tehdään. Mulla on 20 vuoden kokemus alalta itse asiassa viime viikolla. Mä oon 19.7.2002 aloittanut tällä alalla, ja monen mutkan kautta 2011 aloitin Cincinon. Ja se 9 vuotta ennen Cincino on ollut mulle tavallaan, vaikka se oli vähän vuoristorata, niin se oli hyvä aika siinä mielessä, että mä osasin jo arvioida tämän alan firmoja ja mitkä on niin kuin tärkeitä asioita. Ja valitsin kyllä omasta mielestäni superhyvän yhtiön, että tämä on niin kuin meidän koko perheen talous nojaa tähän liiketoimintaan. Ja nyt liiketoiminta on laajentunut yli 40 maahan. Ja niin kuin mä lähdin tosi pienestä silloin 2011. Tämä oli mullekin semmoinen sivutoiminen juttu, mä olin rakennusalalla myyntihommissa oman firmani kautta, ja mulla oli ollut aikaisemmin oma suoramyyntiyhtiö, mutta se oli mennyt nurin. Ja mä lähdin niitä velkoja sit siitä episodista maksamaan. Ja muutamassa vuodessa on velat maksettu, ja sen jälkeen on ollutkin elämä aika paljon niin kuin siistempää. Ja mä oon ihan superinnoissani tästä. Samu nyt kertoikin äsken noin kaikki tuotteet, se on se koko kivijalka bisnekselle. Vähän niin kuin se peruskallio, mikä tuolla taustakuvassa näkyy, tuolla jossain Norjan Vuonojen rannalla. Sen tuotteiden varaan se kaikki hyvä liiketoiminta perustuu, ja oikeastaan sitä tuoterepertuaaria ei voi millään muulla kuorrutteella korvata, koska ne on kumminkin ne, missä asiakkaat maksaa, niiden tehtävä on tehdä ihmisten elämä paremmaksi, ja jos jossain jotkut tuotteet toimii, niin nämä Cincinon tuotteet kyllä pelittää, siitä meillä on ollut niin kuin vankka data. Mutta tämä ajankohta on tosi mielenkiintoinen. Et jos mä peilaan nyt 20 vuoden aikana, kun mä olen ollut yrittäjä, niin koskaan aikaisemmin me ei olla eletty tämmöisessä tilanteessa, että samaan aikaan maailmassa on tosi paljon epävarmuutta, enemmän kuin ehkä niin kuin ainakaan mun elinaikana. Esimerkiksi kustannukset kasvaa koko ajan, ihmisten elinkustannukset, samaan aikaan palkat tippuu tai ainakaan nousee, ihmisten ostovoima ja taloudellinen turva pienenee,
Ja mä sanon, että miljoonat ihmiset hakee nyt ja tulevina vuosina vaihtoehtoisia tapoja ansaita lisää, ehkä rakentaa kokonaan uusi ura, ehkä riskittömämmälle alueelle. Ja nyt tämä on niin kuin hoteista hoteinta, niin kuin ylimääräisen uuden tulonlähteen rakentaminen omaa elämäänsä. Tämän kaltaisella kevyellä tämmöisellä alustatalousmallilla. Niin tämä on aivan huippusetti. Mähän, ne, jotka nyt pitää kioskia auki, niin kuin Chinchinon suhteen, ne tulee olemaan muutaman vuoden päästä todella kovia tekijöitä. Ja jos me tulevaisuudessa piirretään niin kuin niitä Steve Jobsin mainitsemia pisteitä taaksepäin, niin näinä aikoina tekevät ihmiset, ne tulee muuttamaan tosi paljon, ei pelkästään omaa elämää, mutta myös muiden. Ja tämä on niin kuin, tuntuu, että olisi ensimmäisiä hetkiä mukana liiketoiminnassa, niin jotenkin siisti fiilis itsellä on. Mä käyn muutaman Dian kanssa tässä läpi. Eli Chinchino on nykyään ympäri maailmaa toimiva yhtiö. 2011, kun mä aloitin, meillä oli yksi tuotelinja, se oli kahvi ja tee, ja nyt me ollaan enemmänkin terveysyhtiö. Toimitetaan yli 100 maahan tuotteita, pörssilistattu firma, eli kuka tahansa voi nähdä, miten firmalla menee, omistaa yhtiö myös. Me ollaan esimerkiksi mun vaimon kanssa tehty jo kauan sitten jo päätös, että me ollaan investoitu meidän palkkioita, ääntään yhtiöosakkeisiin ja myös meidän lapsille. Et se on se, mihin me uskotaan tulevaisuudessa, millä on iso niin kuin vaikutus meidän ja jälkeläisten tulevaisuuteen myös. Suoramyyntiliittojen jäseniä, isossa osassa maita, siellä missä ollaan täysin avattuja, mikä tarkoittaa sitä, että asiakkaiden ja partnereiden oikeudet odotetaan huomioon. Toi on myös tosi tärkeä asia. Ja sitten myös toi hyväntekeväisyys, että autetaan myös intialaisten lasten koulunkäyntiä. Ja nyt jo yli 1000 lasta, jota autetaan. Mutta iso pohjoismainen, ympäri maailmaa levinnyt yhtiö, mikä on todella hyvin johdettu, kasvanut 17 vuotta nyt putkeen. Ja me uskotaan, ja Chinchinon uskotaan, että siirrytään tästä arvaukseen pohjautuvasta ravitsemuksesta testipohjaiseen, niin kuin Samu kävi hyvin läpi. Ja tämä on maailmanlainen megatrendi, tai sanoisin, että tämä ei ole vielä megatrendi, mutta sitten povataan sellaista. Ylipäätään ravitsemus. 500 000 ihmistä käyttää omegoita ympäri maailmaa. 500 000. Se on käsittämätön määrä, ja suurin piirtein kukaan niistä ei tiedä, että mikä mun tilanne on, ja onko tämä tuote nyt oikeasti toimiva. 1 000 000 käyttää vitamiinilisiä, 1,5 000 000 on joku erikoisruokavalio, jostain syystä. Ja, eli useimmat ihmiset haluaa tietää, mikä vaikutus näillä tuotteilla on elimistöön, ja tässä trendissä me ollaan johtavia. Ja uskotaan, että 2050 mennessä yli 1 000 000 ihmiset on tehnyt Chinchinon testi. 97% ei läpäise tätä balanssitestiään, eli niin kuin Samu kävi läpi, siinä on aikamoiset markkinat. Me ollaan nyt osa innovoijat osastolla, niin kuin kaikki uusi, mutta se tarkoittaa sitä, tässä ollaan tavallaan pioneerivaiheessa, mutta sitten kun me mennään tuonne, kun tulee edelläkävijät, varhainen enemmistö, myöhäiset omaksujat ja sitten vielä jossain vaiheessa ne hidastelijat ja kriitikotkin, niin ne, jotka tietysti on innovointiosastolla ollut mukana, niillä on aika siisti tilanne. Ja kriitikoitahan riittää. Muistatteko joskus, tai ehkä jotkut muistaa, ennen kuin kännykät oli kaikilla, oli aika monta ihmistä maailmalla, jotka vannoi, että mä en tule koskaan hankkimaan tuollaista kapulaa. Ja nykymaailmassa on aika vaikea jopa selvitä ilman, että sulla on joku älykännykkä. Mä muistan varsin, kun meidän äiti oli semmoinen viimeinen mohikaani, että en koskaan nosta tuollaista vehjettä. Ja toisihan siinä kävi. Eli myös ne kriittisimmät ihmiset jossain vaiheessa, ne vaan sitten niin sit tulee niin itsestään selvää, että se taipuu. Mutta miksi sä aloittaisit Chinchinon partneri? Mä kerroin mun omat syyt, Samu kertoo omat syynsä. Jokaiselle se miksi mä alan tekemään jotain, se on se tärkein asia. Sitä kukaan muu ei voi kertoa, se pitää tulla tuolta sisältä. Ja tässä on muutama tämmöinen hyvä ajatuksen herättäjä, että mitä sä oikeasti haluaisit? Onko se että sä haluaisit onnellisemman elämän, vähemmän murehtimista? Onko se terveysjuttu, mikä ehkä Samulla on ollut tosi vahva, semmoinen innostava tekijä? Onko se nimenomaan se raha? No niin kuin äsken puhuttiin, ihmiset tarvii jo arkeensa lisää tuloja, jotta edes pystytään pitämään nykyinen elintaso. Se voi olla mukavammin asumista, ehkä eri paikassa, se voi olla kesämökki, se voi olla liikkumiseen liittyvää, se voi olla sosiaalisia hyötyjä, että ehkä haluat uusia ihmissuhteita. Mulle on tosi tärkeä ne ihmiset, ketä mun ympärillä on, koska mä tiedän, että me ollaan kaikkien niiden ympärillä olevien ihmisten keskiarvo. Me odotetaan vaikutteet joka puolelta. Ja mulle on tosi tärkeää, että mulla on ylöspäin nostava ympäristö. Se voi olla semmoinen tosi tärkeä asia. Tai minkälaiseksi me halutaan kasvaa. Ja tämä on mun mielestä ehkä se tärkein asia,
vaikka tuossa ei nyt sitä luekaan, mutta millaiseksi sä haluaisit tulla, koska se, minkälaiseksi sä haluat tulla määrittää, tai minkälaiseksi sä tulet, tulee määrittämään sen, että mitä sä tulet elämässä saamaan. Meidän pitää kasvaa siihen mittaan, että me voidaan saada jotain enemmän tai erilaista kuin mitä tällä hetkellä. Eli loppupeleissä on siitä ihmisen kehittymisestä kiinni, ja siksi oli siisti nostaa toi Samu-asia tähän alkuun esille mun mielestäni, koska Samu on kehittynyt käsittämättömät pätkät 7 vuoden aikana, eikä yhtään ihmekään, että heillä on kukoistava liiketoiminta tällä hetkellä ympäri Suomea ja taitaa olla vähän Euroopassakin. Niin se on se opiskelun merkitys myös tällä alalla. Eli se, miten tämä business lähtee rakentumaan, niin ensiksi me valitaan aloituspaketti, tämmöinen start kit, missä me saadaan eri määrä tuotteita, tässä on muutama vaihtoehto. Päästään itse testaamaan, saadaan kokemuksia, meidän usko siihen tuotteeseen kasvaa, mikä on äärimmäisen tärkeä asia. Sun pitää pystyä luottamaan. Okei, alkuun voi tulla semmoinen intuitio, että tässä on järkeä. Ja monet tekee päätöksiä, kun on ensimmäiset tiat kuullut, että hei, mä haluun mukaan. Jotkut ihmiset haluaa sitten kokeilla öljyä ja tuotteita ja tehdä kakkostestit ja kaikki, mutta ei silloin väliä. Se, jokaisella on se oma prosessi, millä haluaa mennä eteenpäin. Tämä Ultimate-kitti on meidän suosituin tuotekitti. Tässä tulee reilun 3000 euron tuotteet, reilu 1000 eurolla, 64% alennuksella. Ja tässä on melkein kaikki Jinsinon tuotteet pääsee testaamaan. Siinä tulee 10 jopa näitä kuivaveri- tai balansetestejä. Ja sitten tässä on lisäksi tämmöinen niin kuin hyvityskampanja, eli kun vuoden aikana, vuoden päästä aloituksessa sulla on 25 aktiivista asiakastilausta, niin firma palauttaa ton koko summan takaisin. Tai sä saat valita halutessasi 2 uutta pakettia, 3000 pakettia itselle. Sä saat itse päättää. Mutta tää on ihan fantastinen, tää rahat takaisin takku, koska tää antaa monelle hyvän tavoitteen niin kuin siihen vähintään vuoteen. Jotkut tekee se 25 asiakastilausta ekan kuukauden aikana, jotkut tekee vuodessa, ei silloin väliä. Mutta se 25, se tulee pyörittää sen mun loppupresentaatio aikana. Sun kannattaa muistaa se, että me pyritään auttaa kaikkia tekemään se 25 asiakastilausta. Nyt meillä tuli pari viikkoa sitten vähän upgradeattu versio tästä, kun meillä on tullut noita testejä lisää, eli tämä Ultimate Partner Test Kit, niin siinä on lisäksi 5 D-vitamiinitestiä ja 5 näitä pitkä veresokeritestiä mukana, 1495, ja se normihinta on vajaa 4000 euroa. Muuten sama paketti, mutta sinne on lisätty noita testejä. Eli nyt tulee 20 testiä. Jos sä menet 20 testin kanssa ihmisten luo, kertomaan näistä jutuista, tekemään testejä, niin mä sanoin, että sä oot aika nopeasti siinä 25. asiakastilauksessa, koska keskimäärin tällä hetkellä Jinsinon partnerilla taitaa olla 2,1 asiakastilausta. Asiakkaalla, keskimäärin yhdellä asiakkaalla. Se tarkoittaa sitä, että jos sä teet 20 ihmiselle tilauksia, niin sulla on yleensä 40 tilausta vähän päällä. Tämä on niin kuin tämän hetken keskiarvoja. Kakkosteppi. Meillä on tällainen auto-order-tilaus, joka me saadaan kerran kuukausista, eli partnerit pystyy valitsemaan jonkun tuotteen, joka tulee kerran kuussa automaattisesti, ja me saadaan tähän tämmöinen digitaalinen työkalupakki mukaan, opiskeluapplikaatio ja bisneksen rakentamiseen myös. Me saadaan pieni alennus tässä, mutta tämä myös oikeuttaa tuommoisia fast start-bonuksia, mistä mä tuun kohta puhumaan. Ja tuon tilauksen ja kaikki muutkin omat tilaukset me pystytään saamaan ilmatteeksi, eli Jinsin on tämmöinen Jinsin on for free-konsepti, eli me partnerit ja meidän asiakkaat pystyy saamaan ilmaisia tuotteita, kun on suositellut näitä vähintään 4. Ja nyt tämä on mielenkiintoinen juttu, koska kun sulla on asiakas, ja se asiakas, ja mä yleensä kysyn mun asiakkaalle, että okei, nyt sä oot asiakas, mahtavaa, toivottavasti tuotteista hyötyä tykkää, mutta haluaisitko saada nämä ilmatteeksi? No sitten asiakas kysytään, okei, miten se tapahtuu? No nyt kun sä oot vähän kokemusta, me voidaan suositella sun tutuille, mä voin tulla kertomaan niille, jos asutaan lähellä, voidaan niin kuin nähdä ihan naamatusten kauempana, niin voidaan pitää tämmöisiä zoomeja. Ja jos se mun asiakkaan kautta tulee 4 muuta asiakastilausta, niin tämän suositteleva asiakkaan tuote on ilmainen. Niin kauan, kun siellä on vähintään 4 muuta tilaajaa. Mutta mä saan kumminkin palkkiot niistä, myös sen asiakkaan asiakkaista. Ja tämä on tosi fantastinen juttu, eli me autetaan saamaan ihmisiä ilmaisia tuotteita, ja me ansaitaan siitä itse. Ja voit kuvitella, kuinka pitkäikäinen on asiakas, joka on kerran saanut ilmaisia tuotteita. Niin se haluaa pitää ne. Ja näin asiakkaista on tullut meidän puolesta puhujia. Tämä on niin kuin jokaisen maailman firman märkä päiväuni, että asiakkaat alkaisi rummuttaa sitä rumpua eteenpäin. Ja tämä Jinsin on for free-konsepti, se on onnistunut. Eli kahdella tapaa saa pystyy hyötymään näistä palkkioista. Oma asiakashankinta, eli silloin vaan
suositellaan tuotteita, ihmiset ostaa sun kautta. Me ei tarvitse itse toimittaa näitä. Meillä on verkkokauppapohjainen malli, eli me vaan rekisteröidään tilaukset ja asiakas saa nyt tuotteet suoraan firmalta. Eli hyvin vaivatonta, mutta sitten myös rakentamalla tiimiä, mistä mä olen itse innostunut, koska niin kuin sanoin, ihmisillä on tosi tiukkaa rahasta tällä hetkellä. Tällaista liiketoimintamalli on siis tarjota, ja sä pystyt rakentamaan partneritiimin muista partnereista ja saamaan tuloja koko sen partneritiimin tekemästä myynnistä. Eli noin 50% koko firman liikevaihdosta maksetaan partnereille palkkioina. Sieltä meidän raha tulee. Lyhyt esimerkki asiakashankinnan uraportaista. Tämä alkaa 10%, eli me myydään joku asiakkaan aloituspaketti, vaikka 200€ aloituspaketti, me saadaan siitä 10%. Meillä tulee se 25 asiakastilaus täyteen, se nousee 20%, ja sitten me ruvetaan saamaan 100 kuukaudessa vielä tällaista ihan niin kuin ekstra bonus, kun me vaan ylläpidetään sitä 25 tilausta. Pro Team, se on 25% asiakashankintapalkkio, ja me saadaan 200€ kuussa automatisoitua tuloa. Top Team, 100 asiakastilausta, esimerkkinä 40 ihmistä tilannut 3 000, niin se on jo 120 tilausta. 400€ kuussa, noin 5 000 vuodessa, plus firma maksaa 10 000 tämmöisen kertaluotoisen bonuksen. Maksetaan 400€ kuussa 25 kuukauden ajan. Tässä ruvetaan olemaan jo, että sä oot niin kuin plus 1000€ kuussa. Siis sulla tulee käsittämätön määrä ilmaisia tuotteita. Teiltä taitaa Samu tulla Helin kanssa aikamoinen kasa joka kuukausi, kun olette kunnostautunut asiakashankinnassa, niin joskus kerroit vaan, että on ollut aikamoisia läjiä, joka tulee ilmatteeksi joka kuukausi. Kyllä. Top Team 200, ja tätä nyt voisi jatkaa. Siinä on jo 1000€ kuussa. Ihan vaan, että sä pidät sitä 200 asiakastilauksen kantaa, ja sitten sä pääset, eka kerran saavutat sen, niin firman tämmöisellä kerran vuodessa järjestettävällä 5 tähden luksusreissulla, joka nyt on itse asiassa ensi keväänä Meksikoon. Nämä on upeita settejä, ja sellaisia, mihin ei varmaan itse tulisi kovin helposti lähdettyä perheen kanssa, kun on vähän ehkä tyyrimän puoleisia, mutta aivan huippureissuja. Mutta tässä on ne asiakashankintaportaat. Mullakin on tiimis Mimmi, joka on tehnyt yli 400 asiakaspisteet, ja siinä puhutaan sitten 10 000 euroista vuodessa. Eli periaatteessa tuolla asiakashankinnallakin, vaikka se on suurimmalla osalla lisätulo, niin sillä pystyy kyllä myös jo elämään. Mutta kuitenkin, onko toi nyt turkoosi viiva, toi oma panoksesi, se kuvastaa sitä, että kun me tehdään itse myyntityötä, suositellaan tuotteita. Ja sitten toi tummempi käyrä on se, että kun me rakennetaan tiimiä myös, niin me voidaan kasvattaa eksponentiaalisesti sitä meidän tuloa. Se on alus hitaampaa, koska me etsitään niitä ihmisiä, jotka haluaa meidän kanssa tehdä. Me koulutetaan niitä. Jossain vaiheessa ne ihmiset, ne alkaa olla itsenäisiä, ne alkaa pystyä tekemään samaa mitä me. Ja jossain vaiheessa meillä on niitä opettajia meidän tiimissä, voi olla 10 tai 100, jotka opettaa sitten taas uusia partnereita tekemään. Näin kävi mulla, vaikka en mä uskaltanut edes kuvitella sellaista. Mä lähdin vaan hakemaan lisätuloja, koska mä halusin vaihtaa duunia, niin se oli niin ankea. Ja sitten loppupeleissä tämä lähti menemään ympäri ämpäri maailmaa. Ja tähän tämmöinen lyhyt esimerkki, miten toi rahapuoli sit toimii käytännössä alkuun. Eli meillä on muutamat tämmöiset fast start stepit, ja mä sanoisin, että jos sä lähdet tosissaan tekemään, niin ota nämä kaikki haltuun, koska sä ansaitset heti alussa paljon enemmän, mutta sä saat myös sellaisia bonuksia, jotka sä voit vaan kerran sinun ansaita. Ja ne voi olla niin kuin 1000€ arvoisia kuukausittain nämä bonukset tulevaisuudessa. Eka steppi, tähän 4 asiakastilausta, tämä on tämmöinen smart bronze, fiksu bronssi. Ja me ollaan ansaittu 100€ tämmöistä bonusta, ja sitten me ollaan ansaittu ehkä muutama kymppi tuotteista riippuen, niin sitä myyntiprovikkaa. Me ollaan nähty, että okei, homma toimii, nämä tuli meidän tuonne web-accountille, ja me pystytään siirtämään ne oman firmamme tilille, homma pelittää. Kakkosteppi, jos halutaan tätä tiimiä lähteä rakentamaan, pyritään löytämään tänne tiimiin ensiksi pari partneri, jotka haluaa lähteä meidän kanssa viemään tätä eteenpäin. Nämä partnerit ottanut sen Ultimate Kitin itselleen, tehnyt 4 ekaa asiakasta, me ansaitaan 200€ per yksi tämmöinen henkilö, joka sen 4 asiakasta on tehnyt. Nyt kun meillä on niitä 2, niin me ollaan tehty jo 400€. Tässä meillä tulee myös tämmöinen fast silver bonus automaattisesti, joka on 150 päälle, emme syvällisemmin siihen. Eli ekaksi 4 asiakasta, sitten 2 partneria, joilla on 4 asiakasta. Homma on lähtenyt tulille. Ja sitten kolmas steppi,
on tämmöinen X-Team Express, eli me kasvatetaan se meidän omien asiakkaiden tilausmäärä 10. Esimerkkinä, että siellä on olemassa olevat asiakkaat ottaa muita tuotteita tai meillä tulee uusia tilaajia. Meillä on 10 tilausta ja se on 150 euroa ekstraa taas, kun tehtiin se tässä alkustepeissä. Nämä kun tekee kaikki, niin tämä on 1100 euroa yhteensä. Tähän kun laitetaan alvi päälle, se on 1430. Jos me ollaan alkuun vaikka maksettu 1100 euroa siitä aloituspaketista, nyt me saatiin 1430, niin meidän business on plussan puolella jo heti siinä. Ja tämä on meidän tavoite kaikille, kaikkien kanssa. Tämä ei vaadi mitään hokkuspokkus-ihmejuttuja. Tämä vaatii 5-10 tuntia tehokasta työaikaa viikoittain. Ja that's it. Eikä mitään ihmeellistä. Sulla on aina apuri tässä matkassa. No tämmöinen silver-taso, mihin sä pääset, niin tämä on se meidän oikeastaan semmoinen selkäranka tässä. Tätä me pyritään monistamaan. Me pyritään auttaa kaikki pääset tähän silver-tasolle ja pysymään vähintään siinä. Joillekin riittää tämä. Jotkut haluaa kohota nopeasti ylöspäin. Mutta tämä on jo noin 200 euroa kuussa. 2,5 tonnia vuodessa. Ekstra tuloa elämään arkeen. Ja siinä vaiheessa on jo aika monta ilmastuodet siihen omalle perheelle tai kotitaloudelle tai vaikka asiakaslahjoiksi. Mutta nyt se suoramyynnin siisti puoli tulee tässä, mihin mä ihastuin jo silloin 20 vuotta sitten. Nyt kun me opetetaan näitä ihmisiä tekemään ihan sama asia, niin se tulovirta vaan moninkertaistuu. Nyt kun me autetaan 4 ihmistä silver-tasolla, nää tienaa sen 200 euroa, me ollaan tämmöisellä executive-tasolla ansaita 800 euroa kuussa, koska meillä on 4 kertaa suurempi asiakasmassa siellä, tilausmassa siellä tiimissä. Tässä tapauksessa 200 asiakastilausta keskimäärin. No 800 euroa kuussa, sille ei vielä suomalainen elä, ainakaan Suomessa. Mutta se on noin 10 000 euroa ekstraa sun elämään vuodessa. Ja 10 000 eurolla tekee jo aika paljon. Ja me ei tiedetä, mihin suuntaan tämä maailma menee. Tämä saattaa olla oikeasti tärkeitä roposia, mitä mistäkin suunnasta pystyy ihmiset saamaan. Plus sä oot hajattanut sun riskejä elämässä. Okei, mennään eteenpäin. Täällä on aika monta noita ihmisiä nyt, esimerkiksi noita silver-tason tyyppejä sun tiimissä, jotka haluaa, että hei, meitsillekin kelpaisi vähän ekstraa. Ja osa niistä saattaa lähteä tekemään vähän hurjemmin töitä. Mennään ajassa eteenpäin. Meillä on 4 tuollaista executive-tason partneria, eli niillä on se omat 200 asiakastilausta siellä omassa tiimissä. Me ollaan diamond-tasolla. Meillä saattaa olla jo keskimäärin 500-1000 tämmöistä asiakastilausta omassa tiimissä. Me ei tulla koskaan näkemäänkään niitä muiden tekemiä asiakkaita eikä niiden tuotteita, mutta me nähdään se tuolla meidän järjestelmässä. Me ollaan se homma laadettu liikenteessä. Diamond tienaa noin 4 000 kuussa alkaen, ja tämä oli mun tavoite silloin, koska mä lasken, jos mä tähän pääsen, mä voin jättää sen mun tylsän yksinäisen myyntityön, ja mä pystyn oikeasti olemaan vapaampi ja olemaan enemmän perheeni kanssa tekemään tällaista niin kuin kutsumustyötä, kun mä pystyn korvaamaan tällaisen mun aikaisemman duunin. Ja mä muistan sen tilanteen, kun mä soitin sen aikaisemman firman toimitusjohtajalle, että moi, että multa täällä on näissä vähän vikaa, että mä en enää näe sua mun tulevaisuudessani. Tälleen niin kuin hauskasti heitettynä. Ja hän ei koskaan uskonut, että sinua tulee kantamaan. Hän sanoi, että mä tuun tekemään elämäni virheen. Todellisuudessa mä teen elämäni siisteimmän ja parhaimman päätöksen, ja meni muutaman vuosi sitä firmaa, missä mä olin silloin, niin ei edes ollut enää. Näin se meni. Jotkut firmat kantaa ja toiset on tämä vaihe. Ja tämä on todella monelle tsinsinolaiselle semmoinen unelma, koska silloin pystyy alkaa tosiaan elämään tällä. Mennään eteenpäin. Autetaan 4 ihmistä Diamondiksi meidän tiimissä. Tuo on Crown-taso. Tämä alkaa olla noin 150 000 euroa vuodessa, mitä sä laskutat tsinsinolta. Ja vaikka sulla nyt kulujakin olisi tässä jonkun verran, niin sulla oli aika kiva summa viivan alle omaksi palkaksi. Ja me kutsutaankin vähän tätä silleen, että tämä on niin kuin se ensimmäinen steppi siihen taloudelliseen vapauteen. Ja tässä ei ole mitään aikarajaa. Mulla meni tähän vajaa vuosi joskus. Okei, mulla oli suoramyyntialan kokemusta, mutta tämä ei ole mikään nopeusjuoksu. Tämän on monet tehnyt nopeamminkin. Mutta se tärkein asia, että me edetään. Ja että meillä on se oma tavoite jossain kirkkaana, missä se ikinä onkaan ja mikä se ikinä onkaan. Eli tässä on nämä kaikki tsinsinon tuloportaikot, alkaen tuolta silverin 200 euroa kuussa, ja sitten siinä on se executive 800, diamondin 4 000, crownin 12 000, ja sitten siitä ylöspäin. Kaikilla näillä tasoilla on ihmisiä eri puolilla maailmaa. Mullakin diamondit, nuorin on 18-vuotias mimmi, ja vanhin on
muistaakseni 78-vuotias mimmi sekin. Ja tota noin, et ei silloin merkitys, mikä sun työkokemus, koulutus, missä sä asut, mikä sun sukupuoli, uskonto. Ei ne ole merkityksettömiä. Kysymys on siitä, mitä sä haluat tehdä, mitä sä haluat saavuttaa. Toi kaveri tuossa on Örjan Seele, firman perustaja. 2005, kun Zinzino perustettiin, niin hän lensi Turkuun, missä mä silloin asuin, ja myi multa tätä Zinzino-ajatusta. En innostunut silloin, mulla oli oma firma viritteillä, mutta hän piti hyvää keskustelua yllä ja hyvää ihmissuhdetta yllä. Ja aina kun tuli Suomeen, niin soitti ja nähti jossain, kertoi miten heillä menee. Ja sitten meni 5-6 vuotta eteenpäin ja se mun oma firma kyykkäs ja olin aika niin kuin raunioina, niin mun oli helppo lähteä hänen kelkkaan silloin. Ja niin kuin alkaa rakentaa uutta elämää. Ja mulla oli silloin jo perhe, niin siihen oli vähän niin kuin tarvetta. Mutta hän ja hänen vaimonsa Hilde on rakentanut Zinzinosta upean firman. Mutta heillä on tavoitteena tehdä tästä maailmanlaajuinen yhtiö. Eli 2005 alkoi tämä matka. Ja tosiaan kahvilla tehtiin ekat 7 vuotta. Sitten 2012 tuli nämä terveystuotteet ja testit. Nyt meillä on vajaa 500 000 asiakasta ja ensimmäisen 1 000 000 asiakkaan rajapyykki on tarkoitus ylittää tuossa 2025. 20 000 000 2035 ja 2050, eli 28 vuoden päästä, niin 100 000 000 asiakastilausta. Mitä kaikki tuotteet silloin on ja testejä, ei mitään hajua. 11 vuotta sitten ollut hajua edes tällaisista testeistä ylipäätään, mutta mun on jotenkin helppo uskoa tähän, koska tämä yhtiö on kasvanut niin vahvasti. Ja sitten taas toisaalta, kun 100 000 000 asiakastakin on loppupeleissä, edes tämän hetken maailmanlaajuisen populaation niin kuin suhteudet on aika pieni määrä. Jos me ajatellaan pelkästään sitä, että lähes kaikki tarvitsisi kohennusta rasvahappoja. Mutta tästä mä tykkään, että firmalla on vahva visio, pitkä tähtäimen visio, koska niitä mä aina kaipaan, koska ne vahvat visiot aina vaikuttaa siihen, miten yhtiö kehittää toimintaansa. Meillä on esimerkiksi tosi upea arvomaailma. Yksi tärkeimmistä arvoista on tämmöinen japanilainen filosofia kuin Kaizen, eli jatkuva kehittäminen. Ei koskaan tyydytä siihen, mitä on, vaan oikeasti halutaan parantaa koko ajan. Ja se on loistava setti. Mutta nyt on kaikki valmis. Ympäri maailmaa upeat tuotteet olemassa ja tulos. Tarvitsetko hypätä mukaan ja lähteä hyödyntämään sitä itse. Äläkä mieti sitä, että nyt ei ole välttämättä täydellinen ajankohta, koska täydellinen ajankohta ei ole koskaan. Aina menee jotain päällekkäin. Et älä odota sellaisia olosuhteita, että kaikki olisi niin kuin vimpan päälle. Vaan lähde sillä, mitä on. Sä opit matkan varrella, tee niillä resursseilla, kun sulla on. Kaikki menestyminen on aina pitkä matka. Mutta se tärkeintä on se eka steppi, että sä teet päätökseen, että okei, aloitetaan. Mä oon aina sanonutkin, että jos sulla on tällä hetkellä joku törkeän hyvä bisnesidea, niin anna mennä te täysillä. Kerro mullekin, jos voin tukea jotenkin, mutta jos sulle ei ole sellaista, niin pistä semmoinen pystyyn, koska riskit on sama kuin sä tippuisit maton reunalta ja riskinkin voi syödä. Niin. Ja tässä ei mun mielestä voi kuin voittaa. Kaksi tapaa hyötyä Zinzinosta, ryhtyy asiakkaaksi, hyötyy tuotteeksi, voi saada ehkä niitä ilmoitteeksi tai sitten partneriksi. Sitten pääsee tähän mahtavaan jengiin ja voi lähteä tekemään isommin yhdessä porukan kanssa. Ja tosiaan 27. elokuuta Tampere-talo on meillä seuraava iso eventti. Tulee mielenkiintoisia vieraspuhujia, muun muassa Göteborgin yliopiston rasvahappotutkija, professori Emma-Lei Kislevik, joka on Zinzinon palkkalistoilla ollut tätä balance-konseptia tuore kehittämässä nyt muutaman vuoden. Hän tulee yhdeksi vieraspuhujaksi. Sitten tulee Andrei Koivumäki, Suomen tällä hetkellä tunnetuin kiinteistövälittäjä, huikea yrittäjätarina, niin kuin uskomaton vuoristorata ja nyt päätynyt niin kuin oma-alansa huipulle. Ja paljon muuta. Se on todella inspiroivia tilaisuuksia noin. Mutta muokataan tulevaisuutta yhdessä. Seuraava näitä online-liiketoimintasittely ensi viikon tiistai 26.7. Sama aika, sama linkki, kello 18-18.45. Tosin nyt ollaan muutama minuutti menty pitkäksi, mutta ei tule lisälaskua. Ja meille tulee Kimmo Kääriä kertoo liiketoiminnasta, ja me ollaan kosiskeltu vähän Samun puolisoa Heliä siihen vetämään tuoteosio. Heli ei ole mulla vielä uskaltanut vastata, joten en uskalla myöskään sitä sanoa. Mutta joku fiksu ja filmaattinen tuotteista paljon tietävä henkilö tulee siihen Kimmo Aisa pariksi. Mutta joka tapauksessa ensi viikon tiistai on seuraava liiketoimintaesittely ja kaikki tervetuloa linjoille silloin vieraiden kerran.
se oikeastaan mun puolestani, mä toivotan kaikki tervetulleeksi lämpimästi Zinzinon bisnekseen tähän meidän alati kiihtyvään junamme. Tuleeko Samulla vielä jotain loppukaneettia mieleen? Oikeastaan se, että kuka ottaa vastuun meidän terveydestä tai taloudesta, jos mä itse. Niin, hyvä kysymys. Noihin sanoihin on mahtava lopettaa. Ei muuta kuin annetaan raikuvat aplodit Samulle. Kiitos, kiitos paljon. Ja kiitos, joo, kiva kun tulit tähän ja kiitos mun puolestani kans. Erittäin loistavaa tiistai-iltaa ja otetaan vastuu omasta elämästämme. Moi moi. Moro.